Tänään mä ajattelin jutella siitä, kuinka näkymätön Jumala joskus ilmaisee itsensä. Terve, mä oon Jämsäni Jukka. Ja mä ajattelin puhua tänään vähän sen armolahjoista. Siitä, miten Jumala, joka on näkymätön, tuleekin ikään kuin näkyväksi. Raamattu nostaa tämmöistä pyhän hengen armolahjoista, eli henkilahjoista, ykköseksi profeetoimisen. Korintilaiskirjeen 14. luvussa sanotaan näin: pyrkikää rakkauteen, mutta tavoitelkaa myös henkilahjoja, ennen kaikkea profeetoimisen lahjaa. Profeetoiminen on sellainen lahja, jossa ihminen saa Jumalalta jotakin semmoista tietoa, mitä hän ei voi niin kuin inhimillisesti tietää. Esimerkiksi Jeesus tapasi syykkärin kaivolla Johanneksen evankeliumin luvussa 4 tällaisen samarialaisen naisen. Ja hän yritti jutella tämän naisen kanssa uskoasioista, mutta hän huomasi, että nainen ei oikein ymmärrä. Sitten Jeesus otti toisen lähestymistavan. Hän sanoi, että mene, hae miehesi ja tule tänne. Ja sitten nainen sanoi, että ei minulla ole miestä. Ja Jeesus vastaa, että siinä puhui totta. Sillä 5 miestä sinulla on ollut ja se, jonka kanssa sinä nyt elät, ei ole sinun miehesi. Eli Jeesus niin kuin osoitti hyvin rakkaudellisesti sille naiselle, että mä tiedän, mitä sun elämään kuuluu. Ja tämä nainen vastasikin, että Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Profeetoimisesta voi sanoa sellaisen, että se on hyvin rohkaiseva asia. Raamattu opettaakin, että se, joka profeetoi, hänen pitää rohkaista toisia. Ja Jeesus aloitti sen rohkaisun sillä, että hän niin kuin sanoi sinne naiselle, että tässä sä puhuit totta. Hän ei moittinut sitä naista siitä, että hän jätti sanomatta ne häpeälliset asiat. Mutta hän itse nosti ne esille, että sulla oli jo 5 miestä. Ja nytkin sä elät ilman avioliittoa tämän ihmisen kanssa. Tämä korintilaiskirjan luku, jossa kehotetaan tavoittelemaan ennen kaikkea profetoimisen lahjaa, se päättyy näin. Jos kaikki profetoisivat ja joku tulisi paikalle, hän joutuisi kaikkien koeteltavaksi ja tutkittavaksi. Ja hänen sydämensä salaisuudet paljastuisivat. Silloin hän heittäytyisi kasvoilleen maahan, rukoilisi Jumalaa ja tunnustaisi, Jumala on todella teidän keskuudessanne. Eli Jumalan armolahjat. Silloin kun me kuullaan, että joku on parantunut rukouksen avulla tai joku on saanut kielellä puhumisen lahjan tai kun joku on tullut uskoon, niin hänestä on tullutkin rohkea kertomaan Jeesuksesta, vaikka hän olisi ollut hirmu ujo aikaisemmin ja niin edelleen. Tämmöisiä niin kuin meille ei niinkään luonteenomaisia juttuja, niin silloin me voidaan niin kuin aavistaa, että nyt Jumala on tässä pelissä mukana. Ja se voi tapahtua hirmu arkisesti. Kerran mä rukoilin yhden mulle tuntemattoman ihmisen puolesta, ja mulle tuli mieleen nimi, Debora. Ja sitten kun me ruvettiin juttelemaan, mä sanoin, että mulle tuli tämmöinen nimi mieleen, että sanoiko tämä sulle mitään. Ja sanoin, että kyllä sä sanoit, että se on mun nimi. Ja se oli meille hirmu rohkaiseva juttu. Mulle siksi, että hän mä en voinut tietää hänen nimensä. Ja hänkin tajusi, että kun toi tietää mun nimen, niin tässä on nyt Jumala mukana. Ja se on arkinen juttu, voi olla meille tuttu, että meille tulee vaikka mieleen, että pitäisikö minun soittaa sille ja sille? Mitä sille kuuluu? Ja sitten kun soittaa, niin se toinen saattaakin sanoa, että soitapas oikeaan aikaan tai mä just ajattelin sua. Ja aika monet ihmiset tunnistaa tämän. Ja mä haluaisin ajatella, että siinä näkymätön Jumala ohjaa meitä lähimmäisen rakkauteen, pitämään toisistamme huolta, rohkaisemaan toisiamme. Sitä varten on armolahjat, sitä varten on profetoimisen lahja, sitä varten on rukous.